Pitäjänmäki. Stokkenbakka. Kotki on kuule niin mahdoton mies, ettei sitä uskoisikaan. Ja the morning is a long way home. United. I come from United. Minulle on Pelle, mutta ei se mitään sinänsä. Missä ollaan? Jossakin Jakomäessä tai Pitäjänmäki. Kotki on kuulkaa hyvänä aika ihmiset. Kotki on maailman paras teräskirisen soittaja. Se pitää paikkansa. Ei ole mikään ministeri, mutta se sattuu olemaan vaan niin perkele hyvä soittaja. Tämä on aivan käsittämätön soittaja. Virtuosi, amerikkalainen kitaravirtuosi. Minä tässä puhu paskaa. Ei minä puhu paskaa. Kotke on Kotke. Jo Kotke. No, jutellut amerikkalaisten ihmisten kanssa, että jo kyllä me tiedetään, mikä Kotke on. Hän on aivan käsittämätön ja virtuosi. Joo. Sen pitää aika se asia. Ai Kotke. Ai veri. Mäkkylä. Appreciate. Tai jotain. On. Kotke. Se pitää paikata. Eihän te tiedä, että olette juntteja. Enkä tässä maalais. Ja mitä te olette? Mä en tiedä mitä te olette, mutta no mikä tämä nyt on? Se on Mäkkylä. Sinne ei ainakaan. Eikä mä ruvennut huutamaan. Mulla on lieviä mielenterveydessä häiriöitä ollut viime aikoina. Mutta minun pitää mennä kotiin ja mennä lääkäriin. Mitä vielä? Tupakkia pitää saada. Täytyy vielä kotiin. Kaveri on. Toki. Juusa Naaritsona. Minä soitin Juusa Naaritsona. Mulla on hyvä kaveri Juusa Naaritsona. Juusa Naaritsona. No, siellä on mulla hyviä kavereita. Juusa Naaritsonassa. Saavumme Leppävaaraan, joka on tämän junan pääteasema. Jag anländer till Alberga som är tågets ändstation.